ollaan täällä syömässä. Siinä on Jemina. Ja sillä, jos me otettiin kaikki... Pistää siihen näitä... Niin se laittaa sellaisia. Se on hyvä. Otettiin kaikki hampurilaisateriat. Mä otin vaan isompana. Eikö? Otit sä vaan tavallisen aterian? Ei. Mä otin minikanan hampurilaisaterian. Ja minä otti minikanan hampurilaisaterian, Tiia otti hampurilaisaterian ja dripin siihen. Koska mä tykkään Ja minä otti kanahampurilaisaterian kokiksen. Ja... Mä en koskaan maistanut. Mä oon. Se hyvällä. On se hyvä, joo. Ja sitten mä otin kans hampurilaisaterian, mutta isompana. Ja mulla on Spritea tuo. Kokista. Trippiä. Ja kaikki Tiellä vähän lörähti tää tälleen. niin lörähti. Mä en osaa avata niitä. En osaa kyllä nähdä. Me kuvaa Jemina koko aika. Joskus pienipäivänä mä otin No niin, kokeillaan nyt mä lastenteatteria. sitten lopetan.